Mä päätin nyt, että mä aloitan alusta tän koko hösken. Koska mä oon sekoillut viime pelissä liikaa, niin aloitetaan alusta. Mä pelasin joku 4 tuntia ja sitten mä vaan sekoilin siellä. Normal. Horror experience where dying is part of the thrill. It's vital to adapt. Mitä tää easy? Chilling... Ei mitään chilling atmosfäriä. Nyt lähetään. En tiedä. Mä en tiedä. Mä en ole henkisesti valmistautunut tähän yhtään. Mä teen pizzaa ja oli se, että niin joo, mun pitää tänään mun tästä Amnesia striimata. Mä oon ihan paskat housussa täällä. Vibration. Ei mulla oo mitään ohjainta. Start a new game, kyllä. Hyi saatana. En tätä bunkkeria vielä testannut, ne pari muuta. Joo, mä oon pelannut se ekan ja sitten mikä se oli se toisiksi uusin? Joku Rebirth. To survive this far, you'll need 2 things. First, a basic set of skills. Second, the good goddamn sense of whatever necessary. I can teach you the first. The second is up to you. Okei. Okay. Muistan tän alun. Oh shit. Okay. Let's run! Okei. Nyt vaan juostaan täysiä. Au, niin mä jäin. Open the door! Oho. Noin. Opi kiinni. Tää ovien kasvulla on vähän hankalaa. Ui. Onks täällä mitään? Tätä voit zoomata näin, mutta mä heitin se! Ei ollut tarkoitus. Oho. Tää taas tottuu näihin fysiikoihin. Rullaat sä ja uuni tai jotain? Joo, siis ei siis ihan pikkumoka se on. Ei pitää mitään hätää. Ai niin, nää ovet. Halo? Joo, tää oli tämä. Mä muistan, kun mä tappelin tän kanssa ties kuinka kauan. Sitten mä tajusin, että ota tämä. Ota tämä. Ja... Noin. Noin. Tökkiä laudat. Ette nähnyt mua. Ette nähnyt mua. Ette nähnyt mua. Ui, nyt mä niinku löydän täältä näitä luoteja. Ette nähnyt mua. Oh fuck. Oh shit. Ai. Mene. Apua. Mä kuolen kohta. Apua. Elä. Minä mitä te... Hei. Ui saatana. You injured. Hold up to see how bad it is. Okei. Okay. Äkkiä ovi lukkoon. Oh fuck. Oh fuck. Ui saatana. You just picked an item that is used for crafting. Pick up the other cloth piece and rest access the inventory to combine 2 clothes. Nice. Hold down. Use. Okei, mun pitää muistaa tuo, että 2 vaatteesta saa ton healing jutun. Mennäänpäs täältä. Noin. Niin otetaan. Juostaan! Ui! Hyvä, mä oon tää granaatti kädessä nyt täällä vaan heilu.
Auttoiko se mitään? Ui! Ei! Nyt! No niin. Joo, mä muistan, että ei tästä päässyt eteenpäin. Eli mun nimi on Henri. Mhm. Where are you taking me? Beat that roll, my friend. Mhm. There you have it, huh? Ah, fate's a bastard. I'm on patrol tonight then. C'est la vie. Seletavi! Sinappikaasu on vittu mitä myrkkyjä ihmiset. No älä, hyi. Nää on kauheita. Ja joo, mä oon tykännyt tästä tosi paljon. Tää on erilaisempi Amnesia. Ja siis kun mä tykkään hirveästi siitä ykkösestä. Oh damn. Jätkä ei voi hyvin. Miksi mä menen tänne? Okei. Okay. Tuntuu, että en mä oikein muista tästä pelistä mitään. Tää on ihan hyvä, että aloitin alusta. Henry? Is that you? Ota viinaa. Drink this. Then I'm going to get you out of here. Niin ja musta siistiä, että tää perustuu niinku vissiin ensimmäisen maailmansotaan. You are now on your own, learn, adapt, experiment and survive. Joo niin. Here we go again. Mutta mä en oo sitä sika-osaa pelannut koskaan. Voisihan senkin toki jossain välissä. Noniin. Eli taas tutkitaan paikat. Hetkinen, kun mä... Joo, nyt mä käsitin. Miten tuo toimii. Hieno. Ippo. Tuja. Luetaan kohta tuo. Täällä on helttikamaa, mutta mä en vissiin saa mitään näistä. Joo, tyhjää täynnä. Admitted medical treatment following event 9th July. Personal effect held in a storage locker. Patient remains in weak coma state, will respond to stimuli but only for brief period of time. When last roused, he reported no memory of recent events, had trouble recalling even his own name, most likely due to severity of the initial head trauma. Will continue to monitor. If status does not improve in a week, time the recommended transfer to ST Etienne of neurologic tests. Okay. Voihan Clement. Notes that you pick up can be found under the notes tab. Okay. Ui! Hyi, täällä on nää reijät. Nyt sitten. Äpäpäpäpä. Minä otan tämän lampun nyt. Ninth of July, 1700 hours. I'm in a state of agony. It cripples my body, captures my mind, bleeds my soul. This thing I've done, this thing. It is lunch in the mess hall currently. Ugh,
The thought of eating repulses me. Okei, dude. Joo, tarvii nuo katterit. Joo, mä tiedän. Hirveetä meteliä pitää. Joo, F:stä nyt tää lataa tätä. Tosi kiva. Body of S.D. Reynolds. Multiple lacerations, chest cavity torn to sheets, every rib cracked, skull cracked open to repeat blunt force trauma. Who could have done this to him? Juu, oli kyllä mukavan näköinen. Hyvä, kun tulee aina mielessä, kun Koura sanoi, että niin ei tässä varmaan alussa mitään tapahdu, mutta kyllä mäkin oon aina täällä vähän sille paskat housussa. Hui, missä? Mä tulin vissiin täältä. En. Mennäpä takaisinpäin, kun musta tuntuu, että... Joo, tää oli lukittu. Mä voin vähän niinku juostakin täällä. Tässä on lukko. Joo. Ui. Mä en jotenkin halua missata mitään. Oho! Mä menin vittu oven läpi. Ihania kynnenjälkiä. Niin, onko tuttuja pelejä sulle muuta kuin että Koura on pelannut vissiin niinku oot ollut striimeissä? Hello, dude. Oi saatana. You want to escape. You need to blow it back open. There's dynamite in the arsenal. Miksi mä pelaan? And a handle to trigger it somewhere in the excavation site. Get them, and you can make it out. Shit. That thing, it's coming for me. Here, take this. Joo. Finish me off, please. Ei I want se. to die at the hands of a brother soldier, not that monster. Tapa tuo lihanpala nyt tosta. Get it. Do the job. No. Joo, R pohjassa niin. Joku. Hetkinen, tää on vähän liian monimutkainen. Minä keräsin niitä luoteja kauheen kasan. Siis joo, tää on tosi sekava. Koska ensinnäkin sun pitää niinku ottaa tuo niinku käteen, klikkaamalla sitä R. Painat pohjassa. Ja sitten niinku näpäytellä tuota. Dude! Oispa kerennyt ampua sitä. Mä tuun. Tekis peli aloittaa alusta. Mä tuulas jo yhden luodin. Jo tänne ei päässyt. Mun on pakko juosta. Hyi, mitä ääniä. Noin. Joo, lihanpala ja pyssy. Joo, eipä täällä nyt vielä... Otan tuon assen pois käestä. Eli mä oon tuolla.
Joo, tässä on tuo paikka, että... Pitää käydä tutkimassa tuo. Mennä takaisin päin, mutta tutkitaan vielä tämä. Update to all medical and mortuary personnel. The rat problem has not gotten any better. They're swarming every dead body. They're even coming after the founded. But the vermin have no interest in flesh after it is burned. So a new policy must be instituted. The bodies of all deceased soldiers must be burned. I have spoken to Father Reis about this matter. He will provide a proper compensation for the deceased. Remains will be preserved for families. This is not ideal and it fills my soul with pain, but burning the dead seems to be the only way to stop the rats from coming to burn them. We must. Okay. Joo, mä en ymmärrä tätä latausta. Voitaisko kuunnella musiikkia? Vähän piristys tässä. Ja mä yritän olla sille, että mä hirveänä pitäis ääntä. Mutta tää on mahdotonta. Viime pelissä katsoin. Joo, me ollaan täällä. Order to all men. The beast hunts in the dark. The light is our only chance and the generator our only hope. It must be kept fueled at all times, day and night. The continuous rotation of runs to the main fuel supply must be maintained. Watch each other's backs. Keep each other safe. Do not let the light go out for all of our sakes. Born on Bloods. What's going on soimaan? Sopis varmaan. No niin. Kylläpä nyt lippulappusia tulee. Warning, generator fuel is extremely flammable. Do not light any fires near the fuel. Fuel, do not fire any weapons near the fuel. For God's sake, do not even smoke your cigarettes near it. Store it only in sturdy metal canisters. Glass breaks far too easily. Oliko tässä joku vihje? If it spills, wipe the area clean immediately, then dispose the racks. Elikkä... Voikohan tässä jotenkin lasijuttuihin pistää? Aha. Mä vaan otin sen käteen sille. Hello. Saaks mä tän? Kyllä, kiitos. Sinulla on tuo health-purkki tossa, mutta et anna sitä mulle. Tehdään tämä alkuhomma näin, että pistetään nuo tonne. Okei. Ei voi kyllä tolle storage-roomiinkin mennä nyt, mutta saatana. Important. When processing deceased soldiers, please check the reverse side of the ID tags for any emergency symbols or locker codes. These are the wiped clean before the tag is presented or recorded. Okei. Täälläkin on. Se on tämäkin. Hei, meni väärin. Elikkä nyt meidän pitää muistaa, että kun meillä on noita liinoja. Okei, mä vaan tekaten näin. Liinoja, niin pitää yhdistää niitä, koska niitä on tullut matkan varrella ja mä oon ollut sitä Ai, tää menee tänne. Aha. Okei. Ei sitten. Mutta mäpä tarkistin ainakin sen asian. Menepäs nyt kiinni. Elikkä nyt mennään tonne locker roomiin. Pantry. Joo, ja tuo on se ovi, millä oli lukittu. Siihen ei oikein mitään. Otetaanpa vähän jännitystä tähän ja... Mennäänpä... Aha. Mitä se koodi?
Vielä vielä. Might be another leave it is not to the waste any time. This is the only exit. The only way out this hell is no own making. It's blown close. It needs to be blown open. Don't bother digging. Impossible. Blow it up. The dynamite is locked in arsenal. The detonator handle somewhere down the Roman tunnels deeper in hell. I go now to try to retrieve them both. Thought I do not know if you exist. I pray for you. Please extend me the same courtesy. Okei. Ja sitten mennään tänne. Voinkopa tätä nätisti pistää maahan? No. Noin. Rotta ei voi hyvin. Mä en tiedä mikä tuo oli. Jo täällä oli jotakin juttuja mitä piti ottaa. Hmm? 9th of July. I do not know the time, but dusk has fallen and still, of course, no word. When I asked the sergeant, he shrugged, as if I was asking about when it might next rain. These fools around me, laughing, drinking, arguing. Do they know what I've done? Do they suspect it? I feel they must all be guilty of something. And yet, they laugh, drink, argue. God knows what I've done. I wonder if his judgment could be worse than my own. Juu. Tässä saa ensimmäisen varmaan. Deepardin. Ei saatana. Kyllä, joku tommonen juttu pitää kerätä. Niin on, pitää ulkoa. 4867. Ai. No, ne on nyt täällä. Otetaan ainakin nuo. Kauheasti tutkittavaa. Jee, jalkapalloa. Mä otan niinku nämä ovet auki, että jos tulee hätää, niin mä voin sitten tulla tänne. No. Tän tuo siirtää tosta. Sitten tallennetaan. Sitten laitetaan tänne asioita. Missä se kello on? Enkö mä ottanut sitä kelloa? Nyt ollaan täällä. Välilurkkeja vaan. Lätkäpelejä katselen. Mitkä pelit siellä on? Hyi saatana. Perkele.
Nice. Välilurkkeja oikeastaan. Jahas. Fournier, our commanding officer, hovers next to me now. He's lost his mind to the abyss of fear. He repeats the same refrain over and over. Flee, flee, we must flee and steal the beast where it belongs. He wants to run, to blow up the exit behind him, stealing the demon down here, the demon and our men. His content refrain, it is getting to me, and that same void of terror, it also overtaking me. To any of my men who sees this, once we're free of this place, I will get the arsenal code from him. I will get it and will radio it back to you. Trap it down here with that piece. The arsenal may be your only hope. It's all I can do, all I have courage to do. Get to the communication room in the soldier quarters. Hide there. I'll broadcast code to you. Jyp, Ilves tärkeä, mut noita sisimus. Okei. Mä en oo nyt seurannut pitkään aikaa jääkiekkoa. En mä sen jälkeen kun muutin Tampereelle, niin oo. Nights. Strange scratching sound a few moments ago, and now it sounds like someone is pacing in the hallway. Probably Reynard, drunk on the stash of wine I know the hides from us. Best I confront him now, either get him into bed to sleep it off and convince him to share a bottle or two with me. Cold fear runs through all our vines now. Fournier has terrorized the men for answers. They say they were asleep until Reynard screams. I believe them, of course. Fournier went far. A prisoner 7314 of escaping his cell and committing the murder impossible. I worry about Fournier. His rage hides fear. He takes out on the man and I can't see no way to stop it. It breeds attempt. My mind slips back to the moment Reynard starts screaming how easily it could be in me, how easily it still could be. For the first time I wish the order to attack would come. I would Roger faced 1,000 German guns than this nameless threat. Sounds nice. Joo. Tossa nyt on tuo pommijuttu. Jaha, kaappi. Mä en tykkää tästä. Kauheasti lappuja. After raid of last evening, we have in custody some 20 German soldiers from the 4. Reserve Corps at the 2nd Army. This puts ourselves past capacity. With one exception, I recommend that they be shipped to the camps as soon as possible. Tämä sama vanki I would like to hold before capture. He ripped his rank and insignia from his uniform, so this rank remain unknown. Since capture, he was refused to say a word. I suspect he may be an officer or rather another important person. I believe once removed from his man, we can break him. Please advise. Oh no. Ei hitto, tää on aivan liikaa. Mulla on täynnä laukku. Käydä viemässä kampetta. Tuo on nyt vähän ikävästi tuossa eessä. Oho, pään lyön tuohon. En mä tiedä, tarviiko mä kelloakaan oikeastaan. Mä yritän olla juoksematta, mutta tää on tosi vaikea. Aha.
Viepä tääkin. Siirrän tän tuohon. Et tuu sieltä. Hyi. Mä pian ihan kamalaa meteliä. Ei. Pysy siinä. Hyi saatana. Äpäpäpä. Oho no, se oli siinä. Onko sulla on? Yes. She delights. Kivoja piirustuksia. From STD La Rouille, the Fronier and Blanchett, I am now putting into writing that I have reported to both of my immediate superiors. Last evening, 40 May, I was assigned to aid the engineer in mapping the Roman tunnels. As I entered the deepest area of the tunnels, I noticed strange glowing liquids seeping from the walls. When I turned around, the walls of the tunnels themselves were suddenly gone, and I was standing in the vast plain of darkness. In the distance, there was a sickly light that seemed to be calling me forwards. Between it and me, Malformet's shadow moved. I blinked again, it was gone. I was back in the tunnel. It lasted but a split second, but I am quite convinced that what I saw has no daydream, it was real. Since that experience, I have felt haunted, like a part of me is still there. Stuck in the tunnels, I keep seeing shapes moving on the edges of my vision. I'm formally requesting medical leave. Please help me. Oh no. Mun pitäis jotakin tehdä, että mä saisin ton... Aha. You can now carry... Ui! Kiva. Nyt mä teen virheen. Jaha. Mä en tykkää tästä. Miksi tää pitää olla näin pelottavaa? Mene se oveskas kiinni. Noin. Ei, mä en pidä tästä. Mihin se meni? Nyt se granaatti on jossakin. No se meni nyt tonne. Perkele. Mihin se meni? Halo? Tossa. Noin. Situation report. After Tremblay's death, the bunker descended into chaos. I've retaken control and ordered the men to form up in squads. Dare to hunt the beast down and kill it. They tell me it's not impossible. They tell me the bullets don't kill it. They only buy a little time and the beast comes back angry. Cowards. I've sent them back out now to do as they should. Hunt and kill it. If they fail, they'll face the worse fate than gloves in the darkness. I have ordered increased security for the Ars lock and code, and I will root out those responsible for this horrendous act. Justice will be done for France. For France! Ui.
Vähän siinä ja siinä just silleen, että mitä kaikkea täältä kannattaa kerätä. Ihanaa. Eiköhän tää ollut tässä. Mikä ääni oli? Mä oon täällä. Reynard. Okei, tonne ei pääse. Miksi ei tänne pääse? Onko mulla mitään raskasta? Okei, tosta löytyi tommonen. For the crown record. Aha! Elikkä mä voin laittaa sitä bensaa tohon. Tämähän on mystistä. Mitä tuolla on? Varmaan jotain järkevää, mutta... No se ei auta niin. Arjo, ootteko valmiita? No niin. Jaa. Yksi luoti. Se ei tehnyt mitään. Ihan turhaa. Kui saatana, juostaan. Let's run! Mulla oli loppu just bensa. Ei saatana. Niin, se on viinikellari se, mihin mä yritin äskettäin. Voi, kun täällä on pimiä. Mutta pitää muistaa, että tuota pystyy lattialle kaataakin tätä. Nyt mennään taas Storagen ruumiin. Me saatiin 2 uutta täkiä. Mä savetan vielä. Yritän olla vähän ovelampi tässä silleen, että mä justiinsa peitän noita aukkoja ja muuta. Aina kun teen jotain, koska sitten se vähän estää sitä, että se ei tuu heti aina. Oho! Okei, mitäs kaikkia koodeja meillä on? No. Eikö se ollutkaan noin? Häh? 2514. Joo, koska tuo... Menee paskaksi tuo yksi juttu tuolla. 8477 Fortin. Hyi saatana. Ja se koodi oli... 2477. Noin. Noin, nyt vois mennä takaisin. Noin. No. Noin. No, laita se siihen. Noin. No niin, nyt nämä paikat aukes. Sitten laitetaan täältä. Pistetään öljyä.
Sitten savetetaan. Joo, nyt on hyvin kaikki. Päästään nyt tänne. Tosta ei voi tehdä mitään. Miten mä saisin ton peitettyä? No tunnels. Mä tuolla pullolla mitään tee. Nyt on uusi paikka. Minullekin. Aha. Oh. Yes. Kiitos, kiitos, kiitos. Saanko mä ton tosta läpi tosta kautta eteen? Jaha. Tänne pääsee joskus. Vähän pelottaa aina, kun mä en niinku hirveästi muista. Hei! Voucher. Mikä tuo ääni on? Tuolla on ovi auki. Tähänkin pääsi joku koodi. Kuusi 282. Kokeillaan tuota. Joo, ei se ole se. En tiedä. Miten tännekin pääsee? Oispa joku... Nyt se varmaan kuulee, mut... Näitä ei voi siirtää. Mutta joo, mun pitää nyt mennä tonne arsenaaliin ja muihin perspaikkoihin. No, lata. Kiitos. Yksi luoti. Wow. Tää on niin. Hei, aukaise. Voucher 6282. Kuusi, 2, 8. Ai että, lisää tilaa. Mennään tänne perspaikkaan. Nani? Nani? Niin tonnekin tarvii nuo katterit. Noniin, nyt mä sain ton... Joku ihme pullo, enkä mä tuolla mitään tee. Tota ei voi siirtää. Aha. Joo. Hei! Oh, fuck. Mitä? Ei. Nyt sitten. Ei. Eli nyt mä tein semmosen ensimmäisen jutun, mitä mun pitänyt ekassakin pelissä. Eli löydä joku tommonen raskas murikka ja sitten pääsin omaan huoneeseen, niin nyt striimi on koneella, pääsen pelaamaan kännyllä. Noniin.
Mä pakenin justiinsa tota Monsua, niin mä yritän... Mä en tiedä, lähtikö se pois. Oho! Mitä tapahtui? Mutta... Mä en tiedä nyt, onko se jos... Miten mä pääsen eroon siitä? Miten mä pääsen eroon? Mä en tiedä, miten mä pääsen eroon siitä. Nyt se pyörii siellä, kun... Sanonko missä? Mä tarvin viedä tämän säilöön. Flare. For the use when it needs aid. Signals with the brightly burning and loudly hissing flame can be thrown. Niin, mutta mä en nyt tiedä mitä mä tolla niinku tekisin silleen niinku once at all. Se tarvii yhdistää johonkin. Meidän pitäisi päästä nyt siihen paikkaan, mutta... Jos se Monsu nyt on siellä, mä en pääse sinne. Pääseekö mä tänne? Pääse. Käydään täältä kattoo eka. Mä vihaasin tätä paikkaa. Tää on niin hirveä. Voispa siirtää vaan tätä. Tonne pääsis, jos mulla olisi brick, niin mä voisin sillä vaan. Jaha. Lappuja. Attention, the power in this part of the facility is daisy-chained. Shut off the power in one section in the chain, the suspended areas will be go off as well. Switches should only be turned off under extraordinary circumstances, like when I say so. Prank and mischief will be reported directly. Okei, kyllä tästäkään. Joo, se... Mä en nyt pränkkään tällä niin kauan, että no... Mä tarvisin se ruuvihomma tosta. Foreigner claims one of us killed Reynard, but I saw Reynard's corpse. His eyes were gone, carved from his skull, his tongue was shredded. We all hated Reynard, but none of us could have done this. Paris brutality, but it is anonymous, mechanized. We fire at distant soldiers who never did this. It was intimidate, it was sadistic. We fear all of us. Tämä on tekemässä. Hei. 9th of July, night. My conscience compels me now, as it failed to compel me then. I must do something, even if it costs me my own life. I must do something lest I never sleep again. I must do something or risk greeting hell itself as a relief. I must do something. I go. Mihin sä meet? Clement! My body! Oh no! Vittu näitä reikiä joka paikassa. Vittu näitä ääniä.
tulee! Tyhmä rotta. Et. Mä en tiedä miksi mä noin teen. Mä en pidä tästä. Voitko radio olla hiljaa? Onko mä mennä tänne vaan piiloon? Siellä se riehuu. Ikinä päässyt näin pitkälle. Äp. Et tuu. Ei, et löytänyt mua. Noniin. Mä en tiedä mitä tapahtuu. No mä vaan kuulin. Mistä se muka kuuli mut? Ja me katsoo, onko se yksi pirulainen täällä. Ich will nicht zerstören! Nein! Nein! Lassen Sie es zu! Ich kann es hören! Ja tuonne pääsee. Bitte! Osaako joku saksaa? Remember, if you need to remove grating, request a special wrench from the foreman Stafford down in the main chains. While you're there, ask him if, why they use these damn special screws on all gratings. Very... Joo. Mä kokeilen tätä nyt siihen yhteen oveen. Tähän. Noin. No voi nyt. Mihin vittuun mä meen? Voi ihan perkele. Et näe mua. Et näe mua. Jos tää on samanlainen kuin eka amnesia, niin piti olla aina piilossa. Mä nyt toivon, että tää on tarpeeksi piilossa. Koska ainakin se ekassa amnesiassa oli niin vitun tyhmä, että se kun vaan meni kahden joku tynnyrin taakse, niin se oli sillä, en minä näe ketään näe. Oh fuck, miksi mä noin tein? Miksi mä noin tein? Se eka oli kauhea. No joo, sitten mä alkoin vaan hauskuuttaa itseäni sillä mursulla. Mä vittu haluaisin mennä se yhteen huoneeseen, mutta kun mä en nyt tiedä pystynkö. Mä en tiedä yhtään missä se on.
Tässäkö tää oli? This submap has been added to the main map to admission office. Nice! Mun pitäisi päästä pois täältä. En tiedä miten se onnistuu. Olisi aika paskaa, jos se nyt tulisi tuolta, koska sitten mä en pääse pois täältä. Okei, nyt mennään vähän hengittää happea, koska minä oon vähän ylikierroksilla tän kanssa. Kun tuo riehuu tuolla koko ajan. No niin. Maintenance. Tänne pitäisi päästä. Tonne niinku oikealle puolelle pitäisi mennä, että mä saan ne jutut. Ja sitten pitäisi mennä tonne Soldier Quartersiin. Voi paska, mulla muuten loppuu nuo. Voi. Mulla on näitä granaatteja ihan vituusti täällä. Savetettaa. Tulee kohta pimeää nimittäin. Jaa, tässäkin on tommonen. Oispa minulla. Ja. Ai. Sain kyllä taputtaa itseäni olalle, kun... Hyi saatana. Joo, mä tiedän tolla puija. Hyi saatana! Vittu! Perkele! Mulla on hitokseen näitä hiilihommia nytte. Tuntuu, että mä teen näillä mitään, kun mä vaan kuolen koko ajan. No missä? Tuu. Tanssikaa. Hyi saatana. No vittu, mulla ei sitä lihanpalaa nyt. Perkele. From Johannes to Amanda. Dearest, thank you for the package. I'm saving the chocolate for the special occasion and I'm keeping the bottle close to my heart. It's been weeks now since I've been called for any combat action, but a new kind of fear is spreading inside the bunker. Last night I woke up with a chill. A strange sound was emanating from deeper in the bunker. A kind of moan, a cry, perhaps a howl. I went to investigate and found myself standing at the entryway to the Roman tunnels. The sound came from inside. I dared now not shine a light inside for fear of what I might see. And then a crumbling thudding came racing towards me from the darkness. A shape loomed up out of the shadows. I reached for my sidearm, ready to fire. It was Toussaint. Toussaint! He'd been awakened as well, but unlike me, he dared to enter the tunnels. He said he saw something there. As we stood at the listening, the howling grew distance, receded to where I dare not guess. Perhaps our minds are gone, or perhaps there is something down there. Toussaint will not tell me what he saw. Please write me again soon. Se näki sitä vihreää limaa valumassa jossakin perseessä ja... No, voi vittu näitten kanssa. Mä vihaan näitä ovia. Mä taidan mennä takaisin. Voin sanoa, että ei ole mieltä ylentävää kyllä tää pimeys, että...
Onneksi ei pääse tänne. 0059. Aha. Joo. Se on minä. Minä oon ton näköinen. Ja tossa on Lambert. Clement. 8th of July, mid-afternoon. Joubert needs a scout for tonight. Routine patrol. Out to the communication wires and back. It'll be cloudy. Good cover. Easiest patrol possible. Sergeant wants me or Augustin to go. He still suspects one of us might have been with the mutineers. But I won't be going. How can I be so sure? Well, Augustin has agreed to a friendly game of chance to determine which of us it will be. And using an old sleight of hand trick, there's no way I'll lose. No, Augustin doesn't have a chance because I'll ensure he doesn't. Me? A scoundrel? Perhaps. But when he returns and I remind him of the time he pissed in my flask, or the mysterious lice that appeared in my bunk, or the incident with that barmaid, well, I laughed in those cases, and he'll laugh in this one. 8th of July, near midnight. Shelling again somewhere along the line. Them firing at us. I'm sure we will fire at them again soon. I hope Augustin's having a simply marvelous time out there. Can't wait to tell him what I did. 9th of July, time unknown. It must be just before dawn. When the shelling stopped, I woke. The sudden silence always does that. Augustin's bunk is empty. I went looking for him. He wasn't in the mess, nor being seen by Dr. Jasinski, nor lurking out for a final smoke. Dax was on patrol. I asked him. He said Augustin hasn't returned from the scout. He said the words like he was pronouncing Augustin's death. As if scouts don't come running back at all hours. As if it wasn't just a routine patrol. As if all hope was lost. Now the shelling is starting again. We'll try to sleep. 9th of July, morning. It has been hours now and Augustin has not returned. His luck did not hold. And neither has mine. What could I have been thinking? If he is gone forever... But I do not want to write it, for fear writing it will make it real. I will continue to wait in my bunk until dusk. And if there is no sign of him, then I do not know. The priest keeps staring at me, as if he can sense I have some unseen weight on me. I will not give him the satisfaction of a confession. It was nothing, a joke. I thought it was just a joke. I never thought... I never thought. And therein lies my sin. Voi voi. Alkaa olla sellaiset fiilikset, että mä en saa tuota bensaa, jos vaikka laitankin. Ei se kauheasti helpota enää. Vielä se riehuu onnessa. Kattokaa tätä mun helttien määrää. Tuleekohan nuo tarpeeseen jossain välissä? Vittu kun toista arkkua. Nyt otetaan se lihanpala mukaan. No, eipä tällä aseellakaan hirveästi tekisi mitään. Mä yritän tää suuntavaiston kanssa olla sellainen, että mä en niinku menisi niin hukkaan. Okei, ne kulkee tosta. Mitä te teette?
Nyt mä oon täällä. Mutta mulla ei oo... On mulla nyt. Miten mä saisin ton pois? Noin. Nyt pitää olla fiksu. Miten mä saisin tästä? Kun totakaan ei voi siirtää. Eikä tätä. Pitäisikö mun tää keksiä tähän nyt joku. Okei, mä teen tälleen. Noin. Kyllä mullakin Stardew Valleyssa on se niinku... Noniin. Mitä ääniä? Vittua. Mene pois. Mitä? The officers have abandoned us. They ran from the beast and blew the exit closed behind them. Even Joba, they called us coward and traitors and wars. Hypocrites, now they're doomed us. Whatever hell we suffer now, it is on them. God will punish them to what... Voi. Mä nyt vähän jännittää tässä pelissä. Excuse me. Miksi mä oon täällä pimeässä? Mikä tuo valo on tuolla? Mä jotenkin uskalla olla nyt. No tuo jännittää. Kato. Lopeta! Meni pois. Siellä se riehuu. No mikä jännittää, no mikäköhän. Ehkä tuo mölli jännittää mua. Tossa se hönkii koko ajan mun korvaan. Tää on tosi nautinnollista ja pidän tästä videopelistä erittäin paljon. Vittu 11/10. Ihan kauheeta. Ihan perseestä. Noniin. Hei, mitäs tää on? Okei. Mä sain niin, tää oli niin hyvä pelikerta, että mä haluan nyt vaan poistaa tästä huoneesta ja lähteä sinne yläkertaan. Niin siellä olisi ollut se No tuolla menee ne johot. Tännekin selvittää. Hetkinen. Nyt mä oon eksynyt.
Missäs mä oon? Joo, tänne. Juokse. Hyvä juosta granaatti kädessä, vittu. Mihin mä juoksin? Ei. Ei. Mä juoksin ihan väärään paikkaan. Tää ei oo hyvä. Tää ei oo yhtään hyvä. Tää on umpikuja. Tää on umpikuja. Mä en edes pitänyt juosta tänne. Mä menin paniikkiin. Ja onko mulla bensaa mukana? On. Mä voin laittaa valoja päälle. Tai siis sitä lamppua. Se tulee vastaan nyt, jos tulee. Fuck! No niin. Mä oon niin kuollut. Ei. Missä mä oon? Mä en tiedä missä mä oon. Ovi kiinni! Saatana. Perkele. Mä oon ihan vitun. Mä oon niin paniikissa nyt, ettei mitään järkeä. Mä en oo pitkään aikaa missään pelissä ollut noin paniikissa. Mä juoksin niin pimeässä kuin voi olla. Mä oon ihan melko varantunut. Mun on pakko pistää ne valot. Ei tää täytyy yhtään. Mitä tää niinku meinaa? Tää tarkoittaa niihin oviin. Mitä tuo tarkoittaa? Joo, se on tuo arsenaali. Voi. Tää on nyt vähän tällaista, että... Pitää ajatella silleen... En mä tiedä. Mä en tiedä savetinko, niin savetan vielä. Minulle vähän liikaa tämä meisinki nyt. Noin. Se oli ihan hyvä amnesia. Mä nimittäin pääsin tosi pitkälle tossa. Mä oon tosi tyytyväinen siihen, että mä niinku jaksoin pelata näinkin pitkään. Ja se Morso sai mut tasaan... Ei se saanut mua yhtään kertaa nyt tapettua. Eli jotain positiivista. Ja nyt hokasi, että pitää käyttää näitä tiiliskiviä ja muuta räjähteitä, että siinä... Herran Jumala, siis mä en ole niin paniikissa ollut kuin tuossa viimeisimmässä, että kiitos teille, kun olitte mukana